Joo, morjes vaan. Joo, tänäänkin uusinta video. Se on pieni, ytimekäs, lyhyt taikatemppu, joka ei nyt ole huonompia, mitä minä olen tehnyt. Taas kerran sanoa, että tykkäätte tai ette, mutta tämmöinen tulee. Morjes ja taas huomiseen. Morjes. Kuukauden viimeiset päivät menossa. Onko rahat loppu? No eläkeläisellä on ainakin. Rahan tekeminen kotioloissa, se on kuulemma kriminalisoitu. Mutta kyllä mä sitä kuitenkin vähän teen. Joo, muistakaa, että rahan tekeminen on kotioloissa kielletty. No, muuallakin meikäläisiltä, mutta pistetään tonne paperinpalaa. Laitetaan kansi päälle ja lyödään taikasauvalla pari kertaa. Vaikka kumppani nukkuukin tossa noin vieressä melkein. Sitten avaamme kannen. Ja siellähän meillä on seteli. Näin helppoa se on. No nyt harmittaa, kun tein vaan vitosen, kun olisi voinut tehdä 50-kin. Ehkä pitää opetella semmonen temppu. No, hei ensi kertaan.